Kyllä täytyy nyt kuulkaas vaan todeta, että kuukausi vierähti vauhdilla, eli ajattelin nyt marraskuussa tehdä tällaisen videomaratonin ja itse asiassa tämä maratoni on kestänyt kai 32 päivää jo peräti, eli aloitin silloin lokakuun viimeinen päivä muistaakseni ja joulukuun ensimmäisenä päivänäkin tuli video ja nyt tulee lyhyttä pätkää, eli ajattelin sitten, että voisi olla ihan vähän hauska tälleen niin kuin pitää tällainen videomaratoni tänne kakkoskanavalle. Se mä myönnän, että totta kai osa videoista on ollut aika simppeleitä, mutta se on ollut sellaista rentoa meininkiä. Ja tässä mä nyt kuvaisin moottorikelkkaa, mutta se valitettavasti ei ole tässä, koska mä siisin sen tonne tallille nyt ja siellä on hommat kesken. Ja tuli paljon kaikenlaista kyllä kuvailtua, vähän saappia robattiin ja ajettiin mikralla ja loppukuukaudessa päästiin PV-llä ja Tessulla ajelemaan ja mitä kaikkea muuta. Alkukuusta vähän tutkittiin hetkoneen, kattokaas. Mitä täällä tapahtuu? Onks mikrasta mennyt? Ei se rengas onneksi puhki ole, eli on siellä kuitenkin ilmaa vielä yläpuolella. Mä jo pelästyin, mutta kaikenlaista on siis tullut tehtyä tässä kuukauden aikana. Eli tämän videon ei ole tarkoitus olla mitään kauhean ihmeellistä. Mä oon tästä meinaan taas tallille lähdössä pikkuhiljaa kuvailee uutta videoa, mutta toisaalta nyt ei ehkä mikralla oikein kehtaa lähteä, jos siitä on rengas puhki. Ei varmaan sitten ollutkaan muuta tälle videolle, kun ei päästäkään mikralla matkaan. Eli tarkoitus oli vähän höpöjä tämän kyydissä, mutta nyt kävi kuukaas näin. Mutta mulla on tänne kakkoskanavallekin vielä ehkä kenties pari videoideaa, mitä mä haluaisin tehdä tässä joulukuun aikana, niin katsotaan, miten mä innostun nyt niitä videoita tekemään, mutta mä luulen, että mä joudun tässä vaiheessa vaihtamaan toiseen autoon ja lähtee sillä tallille ja sit kuvailemaan, eli mikrassa on toi rengaspuukki silleen kehtaa ajaa. Mutta nyt on kuulkaas kuukauden videomaratoni aika lailla purkissa. Tää ei ole mikään kauhean spesiaalimpi video, mutta halusin vaan nyt kiittää kaikkia teitä, jotka olette jaksanut videota katsoa. Ja hei muuten, ei ole vieläkään saapin katolla LEDin lisävalopaneelia, vaan se on tuolla ja meidän mennä senat takaisin. Eli mä lähden tästä tallille kuvailemaan. Palataan taas jokin päivä uuden videon merkissä asiaa. Kiitti, hei!